Se onkin joulussa kaikkein vaikeinta tuo odottaminen. Joo. Meillä on Lystin kanssa ensimmäinen joulu, yhteinen joulu tulossa. Ja se tarkoittaa sitä, että ei yhtään vielä tiedä, että meneekö lanttulaatikko alas mahdollisesti tai syödäänkö me pelkästään lahjankääreitä tai rusinat pullasta, mutta mä luulen, että jotain hyvää, pientä hyvää kuitenkin hankitaan. Jotain vähän erilaista kuin nämä kuivaraksut tässä. Lysti täyttää 1 vuotta heti joulun jälkeen. Hän on siis kauris eikä mopsi. Joten meille tulee oikein hieno juhlakausi tästä. No niin, ja täällä on lisää sulle. Jos oot kiltti, niin sä saat näitä 20 kiloa. Ainakin jouluksi. Ja toivon oikein ihanaa jouluodotusta kaikille muillekin. Bien.